sitten sitä kautta, kun on pitempään ollut Tönärillä, niin tämmöinen luottamus on kertynyt ja on päässyt mukaan hyvin paljon erilaisiin projekteihin Tönärin kautta sekä saanut osakseni luottamustehtäviä. Ja yksi tämmöinen ehkä suurin asia henkilökohtaisesti oli, että mä oon päässyt tämmöiseksi kummijäseneksi, minkä kautta mä pystyn osallistumaan toimintaan paremmin, että mä voin vaikuttaa, ohjata uusia jäseniä, vieraita ja sen sellaista.